Tervetuloa Pop-up Pyhäkouluun. Tänään meillä on aiheena musiikki. Nyt voit katsella vähän ympärillesi. Löytyykö sieltä mitään sellaista, millä voisit soittaa? Käydään hakemassa jotain. Mä löysin tämmösiä keppejä. Mä löysin kiviä. No niin. Näin keväällä ja kesällä voi kiittää taivaan isää kaikista vuodenajan vaihteluista. Eli kiitos isä taivaan kesästä, lauletaan niin ja soitellaan. Kiitos isä taivaan kesästä. Kiitos isä taivaan kesästä. Kiitos isä taivaan kesästä. Kiitos isä nyt kesästä. Mistäs muusta vois kiittää? Auringosta. Auringosta. Kiitos isä taivaan auringosta. Kiitos isä taivaan auringosta. Kiitos isä taivaan auringosta. Kiitos isä nyt auringosta. Tulisiko jotain muuta mieleen? Sateesta. Kasvi tarvii kyllä vettä. No niin tarvii. Kiitos isä taivaan sateesta. Kiitos isä taivaan sateesta. Kiitos isä taivaan sateesta. Kiitos isä nyt sateesta. Tuleeko jotain muuta vielä mieleen? Kiitetäänkö me lapsista? Juu. Kiitos isä taivaan lapsista. Kiitos isä taivaan lapsista. Kiitos isä taivaan lapsista. Kiitos isä nyt lapsista. Voit itse miettiä, että mistä sinä voit kiittää ja laulaa tätä laulua uudelleen. Meillä on täällä tämmöiset huivit mukana. Ja tehdään näistä kukkasia. Piilotetaan sinne käden sisään. Ken on luonut kukkasen, kukkasen, kukkasen? Ken on luonut kukkasen, isä taivassa? Voi tehdä linnun. Ken on luonut lintusen, lintusen, lintusen? Ken on luonut lintusen, isä taivassa? Ja tähdet taivaalle. Ken on luonut tähtösen, tähtösen, tähtösen? Ken on luonut tähtösen, isä taivassa? Sun ja mun. Ken on luonut sun ja mun, sun ja mun, sun ja mun? Ken on luonut sun ja mun, isä taivassa? Ja kaikki yhteen. Ken on luonut kukkasen, lintusen, tähtösen? Ken on luonut sun ja mun, isä taivassa? Kiitos isä taivainen, taivainen, taivainen. Kiitos isä taivainen, kun loit kaiken sen. Ja sitten voidaan ottaa vielä meidän pop-up rukous loppuun. Otetaan se kaikuna. Tehkääs perässä. Kuiskaus taivaan isälle. Kuiskaus taivaan isälle. Ota minut lähelle. Ota minut lähelle. Sipaise enkelin siivellä. Sipaise enkelin siivellä. Jokaisella retkellä. Jokaisella retkellä. Aamen. Aamen. Moikka! Hei!